Mika, sä oot ajanut EM-osakilpailuvoiton Mannilla ja Englannissa ratakuorma-autokilpailuvoiton Sisulla, mutta mites tää Renault, oot sä koskaan kokeillut? En oo kokeillut, että kyllä se haaveena oli joskus tuo Renaultillakin ajaa kilpaa, mutta se on vaan jäänyt vähän vaiheeseen. Joo, miltä sitä vaikuttaa? Sulla on maansiirtoliike, niin miltä tää Renaultti uudet koneet vaikuttaa? Ei tiedä, vielä täytyy käydä koeajamassa, sitten se nähdään. Nää on niin automaattivaihteen nykyään kaikki. Haluatko tulla hetkeksi näyttää, missä on joo. Mikäkään? Joo. Niin. Ja niin kuin noi, noihän on ihan erilaisia. Niin, noin näköjään joo. Joo. Mami on Ville. Mäkisin, mikä on Moro. Eli Renault ei oo, et oo ennemmin ajanut. En oo. Jep. No. Alot meille löytyy täältä. Nyt meillä on nyt ajovalot päälle. Laitatko sä piirturiin kotiin? Joo, sen takia meillä vaihtui kieli. Käydä se heittää tuolta suomeksi ensin. Toi pitää, toi aina kun ekan kerran laittaa kortin sisään, toi optirollon, siis se vaihteisten rullaustoiminto. Se pitää ottaa, jos haluaa säästää polttoainetta, niin käyttöön aina ensimmäisen kerran kortin ja uusi kuljettaja lyö kortin sisään. Voi laittaa sieltä läpi. No miska toppii kun? Päivän. Jokaisessa autossa on vähän omaa. Päivän kanssa kun tekee näillä töitä, niin sitten ne oppii kaikki niin parhaiten. Se mun ketään viitti opetua. Niin, sehän. No, käsijarru pitäis lähteä. Joo, lähti pois. Lähetään vielä vaihteet joskus. Vähän kaikki uudet autot nykyään hienosti kulkee. Kyllä aika tasaisesti kulkee. Menee hienosti, joo. Ja penkit ja kaikki on nykyään aika mukavia. On tukia vähän joka suuntaan. Niin, millä tää kiihtyy? Suhteellisen hyvin. Hyvä mäki, mäkilä. Ei tää nyt mikään valtava mäki ollut, mutta vähän se. Ei, mutta tosi vähän. Jotta noin sanois, että jonkun mielestä kuulemma nää välitykset on ollut vähän liian harvat. Tota. Niin mä en tiedä, kun meillä oli se oma kania, niin siinä oli kyllä mun mielestä aika paljon huonompi. Kyllä tää niinku vaihtaa aina demmiin. Ja siinä kestis kanias silloin, mutta se oli tietysti vanha auto 10 vuotta. Niin aika pitkään niin se vaihtoi isompaa vaihdet välillä. Tää vaihtaa aika nätisti. Ei vielä ole yhtään liikennemerkkiä tullut mukaan. Vielä. No niin, nyt lähdettiin nousemaan. Joo. Kulutus näyttää 201 litraa. Tällä hetkellä on kaasu Pohjois-Mäkkeen mennään. 201 litraa kulutus. Keskikulutus on 65,4. Tän hetkinen on 201. Missä olet löytänyt hyviä kuskeja? Mä pyysin 99 vuotta tuoraamaan tätä 8 viikkoa, kun mä pyysin lomaa. Vielä se on töissä. Haluatko antaa joku kommentti, minkälaista tämä oli ajaa? No ihan hieno ajaa, oli totta kai uusi auto jo.
voimaa saisi olla vähän enemmän. Tottunut kulkemaan semmoisella vehkeellä vähän enemmän.